Okei, juostan asuntovaunulla. Siellä on Örvel. Oho, se oli aika kivuta. Eikä tapauks mä nyt turhaan taat periaatteessa sit sen yhden tyypin. Juu, terve! Eikä mä nyt taas tappaan örkin. Koska mulla ei mitään saumaa. Örkki! Mihin? Ai se tippui niinku ekasta. Mä käyn tallentamaan uudestaan, koska tää meni niin hyvin. Jos mä feilaan, mun ei tarvitse tehdä tota samaa kohtaa uudestaan, eiks jää? Loistavaa päättelykykyä, aivan mahtavaa. Mut täällä nyt varmaan tulee loppikattava ilmeisesti lisää, olihan mulla ne mukana, on. Kumman niinku setin mä otin? Selvä. Jaha, täällä on bilekimalteet. Okei, eli täällä on bailut käynnissä. Tutkitaanko saatanan nurkka. Mikä niinku järki tässäkin jutussa? No. Ei sen väliä. Mm. Hello, douchebag. My day work. Tuo noin viikset. Ethan. Ethan. Ethan, Ethan. Hold on, hold on, hold on. I got some for you. Looky, looky what I've got. You know what this is for? You know what Zoe wants to do with this? She thinks this thing is special. Okay. No, Ethan. That ain't special. This. This right here is special. You see, Ethan, not everybody wants to turn back the clock. What? What, Evelyn? I'm just trying to show him. I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. Zoe's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Not everybody wants to turn back the clock. So, Ethan, Ethan, you can crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan. Okay. You'll need that serum? Ooh, baby. You're gonna have to come through me. You hear? Now, come on, Ethan. What do you say? No. Fuck! Pistetään tota sillain... Noin. Ykönen, kokonen. Ykönen, kokonen. Kuinka hyvin tää pudottaa vihollisen tää granaati heiti? Haulikon paukkua vittu ihanaa!
Mites tästä kulkee alitte? Okei. Okay. Mä ajattelin, että se ei riitä. Mä ajattelin, että tää peli olisi sen verran persereikkä. Ei vittu onneks lähelläkään. Oh, ja handgun ammo. Our brains been answered. Mut ihanaa, että tässä pelissä on nyt vähän niinku tällaista rauhallista. Ei tarvitse huutaa, kiljua, panikoida. No teitä se varmaan vituttaa, kun teette nää, kun iso läskimies ei vingu ja kilju. Mut tota... Koittakaahan nyt. No koittakaahan nyt. Sori. On se jännä kusipää, vitu. Hei! Katos, perkele, mä muistin, se oli se mannekiininpää. Repair kitti, kombinee ja... No. Jes, nättiä. Luulisi olevan parempi sit tää haulikko, kun tällähän pystyy ampumaan kaksi kertaa sen. Ja luulesta olisi niinku nopeampi ladata. Okei, pitäis mun änkeä tästä välistä. Hui vittu. Vahvisti menikin. Niin kai. Siis otiks mä en ottanut vahinkoa tosta vai? Okei. Mut jos täällä on pahoi örkkei, niin... Pidetään tää nyt käsillä kumminkin. Jos sieltä tulee jotain, ei tää... Auvoisuus, miksikä tätä sanotaan, ei tää voi kauaa kestää. Ei tää loputtomiin kestä, kun... Okei. Okay. Ui saatana. Terve mannekin. No niin, totta kai mulla ei ole liaskaria nyt. Ei tietenkään oo liaskaria. Siis löytyispä nyt oikeesti vaikka tää loppu. Ai jaa, mä luulen, että oli... No, ois pitänyt olla varmaan huolellisempi. No, mulla menee ihan hyvin. No panic. Toi takasi. No, tää kai pitää hoitaa näin. Oliks nää niitä parempia luoteja? Joo, en aina paskempia. Thanks. Se on, kato, kun on nuoret kädet, niin... Okei, vittu me saadaan seifilaatikko tässäkin kohtaa, nättiä. Mutta ei tallennusmahdollisuuttako? Ko. Mietitään, me tarvitaan kaikki vitun arsenaali. Tota, mitähän nyt sitten tarvitaan?
mä muuta keksi. I know. Fucking password, right? Why don't you try 0814? No! 0621. No, it's 0514. Oh, come on. Take a chance, you never know. Mä en yhtäis muista mitä se sanoo, mutta no. Joo. Mä en muista niitä muita salasanoja enää, mitä sä ei se ehdotti. Aa. Niinpä tietysti. Vitun kusipää. Fucking asshole. Uskaltaako näitä nyt oikeesti avata? Tuo vittu kusipää niinku piilottelee pommeja näihin juttuihin. Totta kai toikin on tommonen kaappi. Täällä on varmasti kaikkea mukavaa ja kivaa, mistä, mitä voit hyödyntää. No ei itse asiassa, fuck you. Selvä. Okei, nyt mun täytyisikö varmaan käyttää herska. No tähän nyt itse asiassa tommonen litku. Vedetään yksi tollanen, noin, ei oo niin paha tilanne. Mä en osaa tätä menua käyttää vieläkään. No, näin on parempi. Siihen oli pommi perkele. Terve. Ai jaa, sä niinku... Mä ajattelin, toi pommi ois sut pysäyttänyt. Mut ei, ei. Miks ois? Juu, selvä. Nyt on pakko sanoa, että nyt on vittu ansa viritetty. Noin. Siinä on yksi, siinä on yksi. Vittu. No miten sä et muka tohon osu? Sä laita ovekin. Kiitos. Okei, täällä on yksi ansa. Steroids. Mä olin just sanomassa, vittu jos toi räjähtää, niin se räjähti. Toi jätkä on kusipää. Koko vartalo kyrpä. Jee, kolikko. Siis täällä ei mitään muuta. Täällä ei oikeesti mitään muuta. Tässä kaikki. Thank you.
vittuu. Toteen kanssa jätkät. Te ootte ihan perseestä. Just noin. Vartais vähän pyssyjärjestystä, eli... Strength, muscles and increased max health. Antaaks tää healthia lisää tää vitun steroids? Hiilaakse? Onks siinä hiilaavaa efektiä? Okei, katsotaan sit kun näyttää tilanne pahalta. Laitetaan se. Okei, paukkui on, paukkui on. Herskaa. Toivottavasti täältä löytyy jotain hyviä herkkuja oikeesti. Mä tarvin just niinku haulikon panoksia. Just niinku vittu tilauksesta. Gunpowder. Brrrr. Magnumin panoksia. Vittu kun ois se magnumi. Ei oo. Mä veikkaan, että tässä on bossifaitti kyllä ihan just. Joo, arvasin, koska tässä on save-huone. Okei, nyt on vittu kaikki. Mut ihanaa, nyt mä voin vittu hetkeksi olla sellainen. Oh, ihanaa. Onks mä pelannut tunnin joku, että mitä vittua? Mut siis tää on semmonen peli, että tää vie mukanaan ihan täysin. Vai mitä, Kidi? Niin, Kidi kuittaa. Meinaan siis... En mä tiedä miksi. Mut jotenkin tää on vaan semmonen, että tässä nyt pelailet, oot sillä hyttynyt. Sit sä havahdut, ai vittu, jos mä pelaan oikeesti näin kauan. Niin mä tarvin tota keltaista. Elikkä, no. Mä en kyllä malta saittaa totakaan pois. Magnumin ammukset vittu, niitä on 5. Toikin on kyllä semmonen kunnon loppubossi aset, huhhuh. Laitetaan noin herskat tohonaan, koska ne menee nyt yhteen. Ai mulla on vittu näin paljon herskaa. Noin. Tallennetaan peli, pistetään vaikka tohon. Näin, pidetään pieni paussi, mä käyn tyhjentää mun kusirauhasen ja tota... Käyn hakemassa kahvia toki lisää, joten jatketaan kohta. Be right back. No niin, jatka taas. Eli tähän jäätiin. Otetaan vielä hörpykapfia. Tähän vittua tässäkin tapahtuu. No, se selviää tsekkaamalla. Jotain paskaa, mä tiedän sen. Tilan kossu vissyä ravintolassa kovaa röyhtäilen. Okei, tsemkusta. Oliks toi just sitä liekinheitin paskaa? Aha. Vittu mä en osaa kyllä hallitse tätä menoa vittu yhtä. Noin. Haistan tässä palapelin. Pystyks mä nyt tekemään tota... Strong Gem Fluid. Mitäs mä sitten sain? Siis mitä multa sitten puuttuu? Vaan Solid Fuelia. Mä edes nyt katsoa, että olisiko mulla sitten tota vielä ollut tuolla. Solid Fuel. Oh, vittu, onko sitä? Jep. Juu, tallennus, testing area, selvä. Okei, hetkonen, katsotaas. Ja mun pitää mennä tästä siis alas.
Siinä on kaiutin, täällä on kans jotain. Tonne ei pääse, joten mennään tästä. Mhm. Ja nyt mä en käytä, mä käytän tohon nyt puukkoa. Mä lupaan niin kun, mä en tee kenen kyrpäimiä, jos toi räjähtää. Okei. Okay. No heittäytypäs peli anteliaaks. Mitäs toi pistoolit nyt takasin? Pystyks mä ottaan tästä panokset pois? Tässä ei sellaista vaihtoehtoa, okei. Okay. Taas ei ton puukon menee. No räjähtäisikö tää? Ei vieläkään. Mä ajattelin, että kerätään kato kaikki val... Vitun peli. Nyt ollaan niinku äärirajoilla. Aa, eipä sit ehkä niin, otetaan tämä. Ai, vittu tästä stuff. Jee, Max Heba. Noin. Onks meillä nyt kaikki? Meidän täytyy toi akku heittää tonne häsmäkkään kiinni. Noin, nyt tulee vihollisia. Oho, tulisko? Oho, katsotaan tää vielä. Ei täällä heinien seassa ole jotain hassua. No, pelin tuntia, niin miksei olis? Miksei vittu vaan vois olla niin? Yrittää ottaa mitään. Ei. Mitähän tää pusle menee? Oho. Oli... Jaha. No uudestakaa vittu, mä menen tänne ylös. Selvä. Mikä vittuu sieltä? Jep. No se oksentaa varmaan tän paskaa niska. Joo. Mitäs sitten? Nyt se vittu mummo tulee tietty tuota. Iu, iu. Näinkö se nyt siinä voi... Hetkonen. Tässä tapahtuu jotain. Niin, niin meneekö mä niinku nyt tänne toisella alueelle? Huh. Joo. En tii, katsotaan miten käy. Tulisiko tuolta joku saatana kyrpäjyrä? Okei. Okay. Kieltämättä vähän jännittää. No pidetään tää liaskari tässä. Käsien ulottuvilla. Jälävä, sä oot kuollut. Vai oisko sittenkään? Vai oisko sittenkään? Alta, pistetään ovi kiinni, oven takana ei mitään. Jes, vähän mömmöi, lisää mömmöi. Mömmöt on aina jees. Koska niistä on hyötyä.
You're next. Tää herää tästä. Mä tiedän sen. Tää herää tästä. 1408. Okei, katsotaas mitäs mulla täällä on. Tehdään yksi tommonen. No, mä kannan mun kaikki koko vitun. Mikä se oli? 1408, eiks niin? 1408. Vanhasta ressosta on ääni. Test of skills, so no cheating. That shit you're carrying, get rid of it. That shit you're carrying, get rid of it. Okei, okay, eikö mä saa... Pitääks mun jättää kaikki mun aseet pois? Minkä mä jätin granaatin heittämään? That shit you're carrying, get rid of it. Liekin heiti. Vertaan niinku nää näs isommat aseet pois tästä alta. No kokeillaan pistolin kanssa. Mä haluun kokeilla joka vitun aseella. Get rid of it. Okei. Okay. Vittu. Noin. Toiks mä kantais puukkoa? That shit you're carrying, get rid of it. Miten tää niinku oikeassa elämässä tapahtuu? En mä tajun vittu. That shit you're carrying, siis jos mä heittään kaiken nyt pois vai? Sitäkö sä nyt peli haluat? Noin, pois. Pois, pois. Saanko mä pitäis mun lockpickkejä ja huumeita? That shit you're carrying, get rid of it. Okei, okay, kaikki pois. Joo, no okei, selvä. Mut mitään hirveän pahaa ei voi tapahtua, koska mulla ei oo aseita. Voinko mä nyt tähän... Have a nice day. Thank you, fat fuck. Kiitos mä nyt vetään tän saman testin uudestaan? Kai, niinkö? That shit you're carrying, get rid of it. Okay. Alright, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake. Kiss my ass. Ethan. Language. There are children in the building. Somewhere. I think. I'm not sure anymore. Mikäs tää oli? Tämä. Tämä. Mut jotenkin vähän niinku... Okei, mä veikkaan, että tää meidän pitää ottaa viimetteenä. Eiku, ei meidän tarvittu ottaa itseasiassa ollenkaan pois. Koska salasana on looseri. Eikö maa? Nyt täytyy itse asiassa miettiä tarkkaan. Tää meidän täytyy kumminkin laittaa päälle. Koska viimeksi tää, siis mutta on jotenkin... Mut siis tää on jotenkin tosi outoa, koska me nähtiin tää niinku... No niin, no en mä nyt tiedä. Me nähtiin kasetilta, että mitä tästä tehtiin. Eiks niin? Ja nyt on jäpä yrittää olla ihan vitun jekku, eiks niin? Mut me ei tarvitse tehdä puoliakaan asioista, koska mähän muistan, kuinka tämä tehdään. Hän on niin kuin looseri. Meidän ei tarvitse välittää. Valuttaa sitä oljua. Lainkaan.
Mut jotain ekstraa tällä vois kumminkin tapahtua. Miksi ei tapahtuis, koska... Box box. Noin, laitetaan toi tohon. Noin, väännetään paskaa. Ja nyt kaikki on ok. Mitään öljyä ei valu, mitään ei pala, koska mä oon niin vitun nero tän asian suhteen. Mut kosahtiko tää paska siis siitä huolimatta? Mut mikään ei syttynyt palaa. Miten mä pääsen pois täältä? Hui saatana. Mennään pois koko vitun huoneesta. Ne vitun kusipää oli tässä näin äsken. Jes. Mut joo, mä ajattelin, että voitais itseasiassa lopetella tähän näin. Mä... Siis mikä vittu, siis mikä toi on? Onks toi sikiö? Tää on ihme vitu. Mia? Mia! Mia! She's alive. Who are you? Where are you? We're just beyond the pier, outside that room. Hurry! Well now, Ethan! What the fuck do you want? You? Dead? Ooh! Guess that's not in the cards. Not yet. Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you... Now that would be telling, Ethan. And I don't do spoilers! Dick. Nopea alueskannaus, nopea alueskannaus. Ei mitään, laatikko. Tässä otetaan tavarat mukaan. Ja tota... Niin no, mä ajattelin tulla... Me tarvitaan tää vitun syöpäkäsi. Tää me tarvitaan vissiin mukaan. Sit vaan tota... Vermeet messi. Noin. Haulikko. Toinen haulikko. Pistooli. Tuo haulikko pitää ampua tyhjäksi jossakin kohtaa, sitä mun ei tarvi kantaa sitä mukana, niin... Burneri mukaan. Leg knife. Panokset. Tämä. Yksi herska tosta mukaan, noin. No sit mulla rupeaa olemaan arsenaali valmis, joten tallentaan tähän. Näin, lopetellaan tähän näin nauhoittelu. Meitsi kiittää, kuittaa ja jatketaan sitä taas ensi kerralla, joten hei hei, moi moi ja miau miau.